pissed on my security. I had a big deal. Tikkuri vaan.
Ikkunasta. Lähijunat Riihimäelle ja Lahteen sekä kaupoja Tampereen ja Kouvolan suuntiin lähtevät raiteilta 2 ja 3. Näytöopetit Riihimäki, Lahtis, samt järjestöopetit Tarfors, Kouvola, Aalborgsvonsvore, Tou, Treen. Commuter trains to Riihimäki, Lahti and Lahtis in the directions of Tampere and Kouvola leave from 2 to 3. Viimeinen asema ennen B-yökkäitä. Sista stationen för ett sådant B. Last station before zone B. Muistava. Parkstad. Yeah.
Turvallisin tapa liikkua juna- ja laiturin välillä pienten lasten tai lastenvaunujen kanssa on junayksikön keskimmäisten ovien käyttäminen. Ovien lähellä on pyörätuolinappi, joka pitää ovet auki pidempään. Lisätietoja nettiosoitteessa hsl.fi. Viimeinen asema ennen A-vyöhykettä. Sistasta Chunen Pöretsuun A. Last station before turn A.
Täytyy päin. Koti. Thank you.
Saavumme Helsingin pääraudatieasemalle. Jälleen täyttiin Helsingin postiraskeen. We'll arrive at the Helsingin Central Railway Station.